Anteeksi, että mä sit tylittän. Se... Tää oli sydämlikki ja aus. Ah, niin. Mainitsen teit, penitän. Tukli. Tundelinen ja haavattava. Seivikus toinen suon. Pisaratteni koominen. Mä neuvon viivittämätöt, et se loom. Et se loom pantaks lyhemä ketti otsa. Teema ahtu, meinutta deservi naapelit. Pyhäpäivän, alattes kella 7:30, ettävä 8. Ei jyppä.